No niin, se oli oli moi ja tervetuloa uuden Iltasatun liveen. Mä nimeen. Siis, miten on Marin? Ja tällä kertaa on sininen hirvi. Kyllä. Ei. Lue siellä... En jalkaa sählämään. Eli sininen hirvi on tällä kertaa. Mother Lover oli Anthraxen nuori poika. Neuvokas, nokkela ja reilas. Anthraxella oli 6 muutakin poikaa, joiden nimet olivat Niles, Tommo, Mihkal, Svonni, Nirpi ja Maunus. Tytärkin hänellä oli nimeltä Inka Virta, mutta osa vimpana lapsista Anthraxen piti nuoriinta poikansa. Mother Lover ja erityisen laitava Mother Lover oli metsästämään. Hän tunsi kaikkien eläinen jäljet erehtymättömän tarkasti ja hihtäjään. Nähän oli väsymätön. Hänen nuolensa ei milloinkaan osunut harhan. Oli siinä poikan kerraksi Anthraxella metsä salmelaisella. Kun Mother Lover oli näin erinomainen, alkoi Anthraxen mielessä kyteä suuria suunnitelmia hänen varalleen. Poika niin Mother Lover on niin viisas, että taitan tarjota häntä noita oppiin pyhän nunturin suurelle kalaoivalle hän tuumiin. Eräänä päivänä Anthraxen sitten varmustautui pitkän matkan aina pyhän nunturille saakka ja poikansa Mother Loverin hän otti mukansa muut moikansa ja tyttärensä Inka Virtaan. Hän uskoi siksi aikaa vaimonsa Saara Marian hoiviin ja hyvään hoivaan vaan jäivätkin. Myhän tunturille tultua Anthraxen kontasi kunnioittavasti sisään mahtava noitan kotoaan. Mutta poikansa Mother Lover hän jätti ulosottamaan. Kala oivaimi jo tiesi hänen asiansa. Etiäiset olivat kertoneet, otatko poikani Mother Lover oppipojaksesi suuri kala oivaimi. Anthraxen kysyi, kala oi aimi kysyi arvalta neuvoa, sitten hän sanoi, ota poikasi Mother Lover oppipojakseni, jos hän lupaa, ettei hän lähde ajamaan Stalon sinistä hirveä, ja jos hän hyvin hoitaa minun hopea sarvista poruani. Mother Lover kutsuttiin sisään ja hän lupasi mielihyvin täyttää vaaditut ehdot Stalon hirveestä. Hirveestä hän ei ollut kuullutkaan ja porua hän toki oli hoitanut siinä missä muutkin saamelaiset. Anthraxen lähti siis hyvillä mielin koti Saara Marian 6 poikansa ja tyttärensä Inka Virtan luo, mutta Mother Lover jäi kalo oiville noidan oppiin.
Moten lavar oppimia tuntema taitarummut merkin ja itsekin kysymään neuvoa arvata love. Loven hän ei vielä ollut oppinut lankemaan, ei kysymään tietoa mennestä eikä ennustamaan tulevaa, mutta olihan Moten lavar neuvokas, nokkela ja reipas poika. Hän pian hän uskoi kaikki salat oppivansa. Eräänä iltana, kun Riakko nauroi tunturissa, mikä aina tietää lumisadetta, kala oi, mi sanoi. On tullut aika huomenna, opetan sinut lankemman loven ja kutsumaan hopea sarvista poroa. Morten lavan vallan kalmeni jännityksestä. Illalla kala oimi antoi hänet kääriä esiin noitarummun nahkapeitteestään ja moitella sen nahkamerkin lepävärillä. Mater Lamar teki kaiken huolellisesti ja taiten ja kääri sitten noitarummun takaisin porun nahkan. Sitten hän kontasi kotasta tähti taivan alle. Pyhä tunturi ympärillä levisi laaja Lapin maa, jonka ylle kaamosi oli levittänyt siipensä, oli hiljaista. Kuutama hiljaistui lumen ja loi sinertäviä varjoja pakkane lauhtui. Oli tulossa lumisade. Moten lavar hengitti syvää raikasta tunturi-ilmoja silmäili ympärille. Yöstä äkkiä hänen silmässä sattuivat metsän raajaan, joka hiersi tunturin kuvettaa. Siellä naukana alapuolellaan sinisten varjojen seassa hänen sinisenä hohtavan hirven. Se seisoi metsän suojassa ja katseli häntä päin ja se hehkui outoa valoa. Niin kaunista hirveä, mutta lavar ei ollut milloinkaan nähnyt. Hän hengähti syvän ihastuksesta, konttasi sitten takaisin kotoaan ja sijapasi nopeasti makuusijanaan suomun kinsa. Noita kaloimavi oli jo mennyt nukkumaan, eikä edes kylkeä käännänyt, vaan jatkoi rauhassa unnan, kun Moten lavar liikehti kotassaan. Moten lavar astui jälleen ulos ja etsi suksessaan ja sitten hän nopeasti laittoi suomuun, niin valmiiksi sinisen hirvi seisoi yhä metsikössä hänen alapuolellaan ja katseli tunturialaille kuin kutsui Moten lavaria seuraamaan. Moten lavar hypähti suksilleen ja suuntasi kulkuunsa suoraan kohti sinistä hirveä. Se seisoi paikoillaan hohteaen sinistä valoa, kunnes hän oli jo miltei kohdalla ja heitti suomun kinsa kohti sen sarvikruunua. Silloin se äkkiä oli poissa ja Moten lavarin suomunkin nakertoi vain rinteessä kasvava kaitoksi ja sai sen kuusen näreen. Moten lavar manali hiljaa itsekseen. Voja, nana, enkä navoita sinistä hirveä. Ja kun hän kohti katsensa, hän näki sinistä hirveä alempana tunturi rinteessä siinä, missä rinne päättyi jyrkänteeseen, äkisti kuin poron merkki pykälään. Moten lavar laittoi uudelle suopuksinsa heittovalmiiksi ja siivankoi kohti jyrkänteen, jolla
Sinisen hirvi seisoi juuri, kun hän oli kohdalla. Hän heitti suopunpinsa varmana siitä, että nyt hän osuisi suoraan sinisen hirven sarvin, mutta hänen suopunpinsa tapasi tyhjä, mutta Lamar itse suistui jyrkänteeltä alas kruunun niin, että lumi ryöpysi korvissaan. Hän kuuli valkosiimisen riokon naurun. Modern Lamar kapusi ylös hangesta ja vilkuili häpeilen ympärille. Oli joku nähnyt, miten hän tavallisesti niin taitava metsästäjä ja suopungin heittäjä jälleen epäonnistui. Ei häntä katseli vain kuun tähtiä taivasta ja sininen hirvi, joka nyt seisoi vastapäisellä jyrkänteellä ja silmäili taka-ajajansa yhä selvemmin kutsuen. Modern Lover ei koskaan antanut periksi helposti, niinpä hän nousi uudelleen suksilleen ja menetyään hiukan henkeä. Hän alkoi nousta ylös rinnettä varmana siinä, että nyt hän vihdoin tavoittaisi sinisen hirven, mutta juuri kun hän oli kohdalla, se äkkiä hypähti kauemmaksi. Modern Lover katsoi nyt, ettei hän ollut ottanut mukansa jousimyssyön. Sen nuoli olisi kyllä pysähtänyt sinisen hirven juoksun, mutta hirvi oli niin kaunis, että Modern Loverin mielen tullut sen ampuminen vangitsiminen. Ajon jatkoi, eikä Modern Lover taivuttanut sinistä. Hirveä kumpikaan ei antanut periksi, Modern Lover alkoi jo väsyä, hiitti pisaroi neljän nuulen lakin alta ja veski tuntui kovin lämpöseltä hänen hennot poikamaisen partakarvasta. Olivat jo aivan hunteessa, mutta ruskeat silmät leimusivat päättäväisyyttä. Voi nana, vielä tavoita sinisen hirveen, hän joukui. Tultiin jo kolmannen tunturin, Modern Lover alkoi uupuneensa katsella ympärille jo opiolla näkyisi. Tunturin majaan sinne hän voisi jäädä yöksi ja aamulla jatkaa sinisen hirveen takaa jo puttarian riakkoi lauloi. Joka sinistä hirveä ajaa, ei tavoittaa tunturin majaa. Yhä väsyneemmäksi kävi Modern Lover ja yhä väisti hänen silmiään tunturin majaa. Sinisen hirven jalka ei väsynyt, sillä sinisen hirvi ei väsy koskaan. Se on väsymätön kuin tuulen varjo ja pimeä siipi. Ajan jatkoi tulti seitsemännen tunturin tavan junikseen kohdalle. Modern Lover kuuli äkkiä kaukaa kalooivavin taikarummu soiva. Se oli yli tunnureiden ja lakeuksien ja seitsemännen tunturin kohdalla. Se osui Modern Loverin korvan asti. Näin se soi. Tule takaisin Modern Lover, sillä sinistä hirveä, Stallon hirveä ei voi tavoittaa, sitä koskaan kiinni saa, sitä koskaan kiinni saa. Mutta sininen hirveä, sininen hohde oli luvannut Modern Loverin, ja hän suli korvansa kalooivaviin kutsulta ja vähitellen rummun ääni vaikeni kunnes tuli pysähtynyt hiljaisuus.
Silloin sinisen hirveän sorkat iskivät nuuttajaseen kohoksiin kohti yötaivan mustaa syvyyttä. Sinne sen katasi yhä ylemmäksi ja ylemmäksi ja matelava ajoi sitä takaa, kunnes he olivat vain kiinlumia nähtiä talvisen taivan kannella. Sinne häipyivät modelavat ja sininen hirvi, kunnes jäivät seisomaan paikoilleen hiukkasen itään pohjan tähden naulasta, sillä modelavat uskoi viime, että Stallon sinistä hirviä voi koskaan tavoittaa. Ja sininen hirvi odottaa yhä modelavarin suomunkin heittoa. Kun saamelaiset talvi-illoit silmävät taivaalle hiukkasen itäpohjan nähdestä, he tuumivat sarmaa. Sen tarkoittaa Stallon sinistä hirveää. Myös suomalaiset ovat kuulleet tarinan monen laamarista ja sinisestä hirvestä, ja se kutsuvat tähtikuvioita nimellä ajomies. Kala oivavi kaipasi oppipoikansa, ja toki häntä jäävi myös Andras, mutta Andrakselle jäi Saara Maria kuusi poika ja tytär Intapin. Ja jäi hän kala oivaville. Se on sitten seellä, kun mä en osaa lausuta seellä, niin ihan sama kala oivalle, eli seellä. Hänen hopeasarvinen moronsa muuten Lamar itse ei tunne ikävä, sillä sellainen on sininen hirven taika. Kun ajan juoksu kerran päätti ja avaruuden kansi käynyt ylös alaisin, vapautui myös muuten Lamar. Unohtaa Stallon sinisen hirveä ja palaa takaisin sillä, mikä tässä maailmassa ei kestä ikuisesti, ei edes sinisen hirveän ajo. Siinä se. Joo.